Töttörei. Ja terveiset Lapinlahden postista. Ja kävin hakemassa. Ja mikäs täällä on? Ehkä joku arvaakin. Katotaanpas. Joo, minun nimi kyllä. From Carmen Nordic. Okei, eli täällä on se minun aktion kamera. Ja nyt suoritetaan nimittäin tuo unboxaus tässä nyt samaan tien tässä autossa. Vähän semmonen poikkeava juttu. Siitä haulinkon patruuna. Ja jäät loppuu taas kesken. Otetaan tuosta linkku veihti. Voi luoja. Noin. Kyllä tämä on vaikea. Elikkäs. Homma menee niin, että minä ostin uuden kojelautot kameran Dashcamin joulukuussa. Alakkuun pelasi hyvin. Kunnes mikrofoni lopetti tallentamasta ääntä. Lähetin Carmenille, ne totesi, että ei voi tehdä mitään, saat uuden kone. Se tuli huhtikuussa, se uusi kone sitten takkuuseen. Ja sekin toimi alkuun hyvin, mutta sitten siihen tuli aivan samaa vikaa. Lopetti tallentamasta ääntä. Eli minä sain taas aivan uuden koneen. Eli tää on nyt kolmas täysin uusi Carmeni Dashcami. Yeah. Sinällään ihan helvetin hyvää, koska tässä on kaksi kameraa, jotka kuvaa ette ja taakse, mutta tässä jostakin syystä niin mikrofoni on mennyt rikki. Alright. Joo. Elikkäs, mennäpä kotiin ja asennetaan tämä paikalle ja tehdään testi ja varmistetaan, että tässä äänet toimii. Tämmöstä. Jeepulis, nyt ollaan pihassa ja otin tuommoisen muistikortin 32 gigabytteen, niin tämä oli mulla aiemminkin käytössä, niin tuon minä laitan. Siinä on muistikortti tuossa mukana, mutta se on niin pieni, niin siihen ei sovi hirveästi. Jeps, minäpä aukasen tämän paketin, niin ruuvataan sitten tuohon lasiin kiinni. Joo, 16 gigabyteen kortti tässä oli ja nyt laitetaan tuo 32. Noin. Ja minä otin tästä kamerasta jo. Oi. Linssisuojat jo pois kummaltakin puolelta. Et periaatteessa nyt vaan kortti sisään, virtajohto kiinni ja sitten tuonne laitetaan, kun siellä on valmis kiinnikin, niin muuta ei tarvita. Ja sitten virrat päälle. Jep, kortti on paikallaan ja nyt laitetaan tuonne noin ja sitten vaan säädetään. Noin, sitten otetaan virtajohto, joka on mulla täällä. Näin. Se pistetään tuohon. Mitä on se tämmöitä selle? Mä vielä formatoin tuo kortin. Niin. Joo. Nyt on sitten se hetki, että
No. No niin, sieltä. Ja nyt formatoijan tuo muistikortti. Täällä on nappi, painetaan 8 sekuntia, niin tuo punainen valo sammuu tai muuttuu. Noin. Nyt on formatoitu. Joo. Nyt laitetaan vaan. Tuossa pitäisi palaa punainen valo, että äänet on päällä. Niin. Täällä oli se. Missä se on se? Tuolla oli jossakin. Tuolla on se nappi. Niin tuota. No niin, ainakin äänet kuuluu. Eli nyt se nauhoittaa ja tuota. Otetaan pikkupätkä tätä nyt sitten sekä tuonne ulospäin ja sisälle päin. Ja tuota, minä liitän tähän videoon tämän sitten näin. Nyt minä toivon, että tämä kolmas laite toimisi. Minä pahoin pelkään, että jos kahdesta uudesta laitteesta on mikrofoni mennyt, niin kielii vähän sitä, että jotakin siinä erässä on vikkaa. Ja mikä kaikista pahinta on, että jos se toimii niin pitkään kuin on takuu ja räjähtää sitten seuraavana päivänä, kun takuu on mennyt, niin sitä minä tässä näen. No, jos kävisi niin, että jostakin syystä tämä täskemi ei nyt sitten, nämä kaikki hajoo. Pyydän Carmenilta 2 täskämiä. Ihan erillistä laitetta. Kun sillä on mallistossa semmonen, jossa on yhdellä kameralla varustettu. Ja sijoitan sen niin, että toinen kamera kuvaa koko ajan ulospäin. Ja toinen kamera kuvaa tänne sisälle päin. Ja molemmat taltio ääntä. Että jos toisesta nyt sitten menee ääni josta syystä, niin mulla on sen toisen kameran ääniraita vielä käytettävissä. Mutta siinä ei ole yökuvaustoimintoa, siinä kärsii. Mut toisaalta jos pilikko pimmeissä tullaan joku äkkitilanne, niin siitä yökuvaa videosta niin ei sitä kasvoilmeitä oikein saa. Et kyllä siitä näkee paniikin kyllä, ja jos vispaa tota rattia, niin sen kyllä näkee hyvin. Mutta tuota. Mut semmonen. Okei. Eli nyt. Tässä oli tämä video ja nyt minä otan tuon Dashcamin tuosta noin ja lähetän editointipöydälle ja minä sen liitän tähän videoon. Ja toivotaan parasta. No niin, ainakin äänet kuuluu. Eli nyt se nauhoittaa ja tuota. Otetaan pikkupätkä tätä nyt sitten sekä tuonne ulospäin ja sisälle päin. Ja tuota, minä liitän tähän videoon tämän sitten näin.